Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa äiti ja isi ei ole mukana. En tiedä miksi ne halusivat tehdä mun mukaan sen takia, koska ne on pillimehuja. Elikkäs Banskis, tämmönen pillimehu on maistelussa. Ja tämmönen Ampari, tämmönen pillimehu. Eli ne on nyt niinku maistelussa. Eiköhän lähdetä maistelmaan. Mä maistan ensin tuota ompporia. Okei, hän yhtää. Aika hyvän makusta. Todella hyvän makusta. Hyvä. Nam. Sitten tää Banskis. Ja nyt ehkä tää ei ollut niin hyvä. Ehkä kuitenkin toi amppari niinku voitti tän. Niinku oli vähän parempi. Tää maistuu vähän enemmän banaanilta ja semmoselta niinku. No joo. Mutta joo. Eli nämä maistelut oli tässä. Tämä oli aika lyhyt video. Mutta joo, eli nyt tulee siis moi moi! Tiii.